Täällä on vaikka mitä. Siinä on tuommoisia oikein, pärisisköhän noin hyvin tuota oluen kanssa. En tiedä. Keltaista ja valkoista. Ja tää on kyllä helppo. Tuossa on neulat, purkit. Siinä toinen pelkkä ruisko, pistetään se sinne. Ja tonne kaikki tabletit. Ne voi laittaa ihan pakkauksiin. Siinä muuten menee aika... Tässä voi mennä muuten tuota... Olisiko tässä tonnin verran edes lääkkeitä? Nääkin voisi myydä jonnekin Afrikkaan mun mielestä. Nää voisi tehdä vielä bisnestä. Tai pistäisikö internettiin myyntiin? Tuommoisia iloisia vaaleanpunaisia pillereitä. Internettiin myyntiin. Vaikka jotain flunssa. Sitten täällä on joku mittari. Elohopea kuuma. No, miksei se mahtu sinne? Tässä jokaiselle eri systeemille oma reikänsä.